eteesi suun, minä kun rauhoitun. Kosketustasi hiljaa jäänyt odottamaan. Joko tunteassaan kätesi voimakkaan, jota yllätän paikan pyydän laskeutumaan. Annathan jokaisen täällä aistia sen, pyhän henkesi voiman ja läheisyyden, oi Jeesus. Lapsiasi siunaa. Jeesus, lapsiasi siunaa. Lupauksesi sun, siihen turvaudun. Olet läsnä kun yhteen käymme nimessä sun. Etees ojennan maljan vajenevan. Sinä tyydyttää voithan janon pohjattoman. Ristin edessäin näen ja sen juurelle jään. Eikä kiirettä mulla ole nyt minnekään kun Jeesus lapsiansa siunaa. Jeesus lapsiansa siunaa. Oi Jeesus, tunnet minut itseänikin paremmin, ja mitä tarvitsenkaan tiedät sen. Mä vähempään siis miksi tyytyisin, kun saan sun siunauksen. Olen pettynyt niin monin odotuksiin, olen pääsynyt kaikkiin tyhjiin lupauksiin, vaan kun tunteassaan kätesi voimakkaan, olen valmis sen otteen varan antautumaan. Annathan jokaisen täällä aistia sen, pyhän henkesi voiman ja läheisyyden, oi Jeesus. Lapsiasi siunaa. Jeesus, lapsiasi siunaa. Lämpimän kesän jatkoa meille kaikille. Jumalan armoa ja rauhaa. Hienoa, että kesä jatkuu, eikä myrskykään tullut ihan kohti Suomea tässä lähiaikoina. Itsekin joudun lähtemään pikahälytyksellä viime tiistaina toiselle puolelle Suomea, kun siellä oli myrskyä ja vähän tuhoa. Ja meidän kesäpaikalla, joka on Anjan kotipaikka, niin siinä rannassa oli jo hirmuisen koivun myrsky katkaissut 2 metriä juuresta ehyestä poikki ja sovittanut sen niin, että mökki säilyi, mutta uhka oli suuri, että mitä kaikkea voi tapahtua.
Ja tuuli oli kyllä niin kova, että kun se vain nerkoon järveltä, eikä sen avoin selkä ole kuin toista kilometriä sillä kohtaa, niin sai nojata kun mäkihyppää ja ihan rauhassa sillä aika noin niin kuin nojaan, eikä mennyt nokalleen, niin lujaa pukkas. Mutta näin se kesä on yllättävää. Täällä Savossahan oli rauhallista ja puut vain hiljaa heilahteli. Ei mitään isompaa. Tänään meillä tässä kauniissa päivässä Jumalan palveluksessamme, niin kuin kuulimme, musiikissa on Linda ja Vertti. Iloitsemme tästä suunnattomasti. Sitten me ollaan saatu vieraita tai vieras. Ehkäpä lienee perhekin, mutta kaikkia ei näin huomaa eikä tunnekaan. Jaakon tunnen. Hän on Jaakko Pasanen Tampereelta. Tervetuloa, Jaakko. Jaakko on kuopiolainen ja hänen vanhempansa ovat täällä ja myöskin vaimon vanhemmat ja näin muodoin. Mekin tunnemme jo ehkä kymmeniä vuosia. Jaakko muisteli, että hän oli arkana täällä ensimmäisen kerran nähtävästi täällä kirkossa. Ja kuljin ohi, tulin kirkkoon ja hän oli tällainen nuorehko miehen alku, niin minä olin kysynyt häneltä siitä, kun tervehdin, että onko poika uskossa. Se oli jäänyt mieleen. Se oli heti ensimmäinen. No niin. Herra siunatkoon, Jaakko, sinua täällä. Tänään runsaasti. Jaakko on Tampereen helluntaiseurakunnan, tai oikeastaan Pirkkalan helluntaityön keskeltä piipahtanut meille tänne vierailulle. Ja tervetuloa ystävät sieltä myöskin netin äärestä. Meillä nettiä hoitelee Erino Voutilainen tuolla lehterillä. Ja riemuitsemme siitä, että saamme aloittaa tämän näissä ihanissa merkeissä. Ja ilmoittelenkin heti tähän alkuun näistä meidän tulevista tapahtumista, niin eivät sitten myöhempään unohdu. Me elämme nyt viikkoa 32, sen sunnuntaipäivää, ja musiikkiystävät muistavat ja kokouksen juontajat ja muutkin vastuulliset, että palaveri on tilaisuuden jälkeen. Katsotaan, missä se on, ala- vai sivusalissa. Mutta ensi viikolla, sillä tavalla tietysti viikko alkaa lämmin, ateria on jo alkanut edellisellä viikolla maanantaisin kello 11.30, ja siinä on se hartaus aina mukana. Ja sitten keskiviikkona tulemme tänne rukoilemaan ja Jumalan sana ääre kello 18. Sen verran aivan innokkaasta juhlasta, joka on ensi sunnuntaina, se on kastejuhla. Ja siihen on nyt lupautunut nuoria miehiä. Ihan tässäkin tilaisuudessa tuli lisää, joten pyydän ystäviä tulemaan ja tutustumaan ja katsomaan. Nuoria parinkympin kieppeissä olevia miehiä menee kasteelle. On ilmoittautunut useampia. Joten sillä tavoin ja meidän musiikkimiehemme Vertti Aittola julistaa tässä tilaisuudessa. Ja kasteet tapahtuu ihan tässä alkuun ja sitten on muun tilaisuuden vuoro. Mika Tyrväinen on musiikissa, Joel Kettunen johtelee tätä meidän hienoa tilaisuutta. Sitten sen verran, että pyhäkoulut alkavat ensi ehtoollissunnuntaina, mutta siinä on niin paljon puutetta, että nyt tällä hetkellä ei nähdä kuin pitäjissä, siis pyhäkoulun pitäjissä, että vain sunnuntaisin, ehtoollissunnuntaisin saamme pyhäkoulun. Joten pannaan tämä sydämelle. Tarvitsemme pyhäkoulun pitäjiä. Eikä se tarvi olla, että sen täytyy olla nuori ihminen pitää pyhäkoulua. Olen usein sanonutkin, että ja sain tässä kesällä viestiä lestadiolais-kesäjuhlilla, jotka olivat tänä vuonna Kauhavalla, sen lentokentällä. Oli noin 10 000 pyhäkoulussa, joka pidettiin siellä juhla-alueella, ja siellä vähän vanhempi papparainen piti pyhäkoulua ja ohjasi niitä nuoria niin nätisti, että tämä
kirjailija, pastori, joka meilläkin usein vierailee, niin sanoi, että kyllä hän itki, miten pyhäkoulua pidettiin lapsille nätisti. Niin lämmöllä se, että miten lapset haluaa ottaa Jeesuksen sydämeensä ja uskoa ja olla uskomassa Jeesukseen ja uskoa itsensä hänelle. Se kosketti tuota rakasta iäkkäämpää pastoria niin, että hän soitti siitä pitkän puhelun. Joten pyhäkoulun pitäjiä, niitä kannattaa nyt ilmoittaa. Te tiedätte seurakuntalaiset, kelle ilmoittaudutaan. Ja näin ollen me saamme tuon pyhäkoulun kuntoon. Sama koskee siivousta. Se tarvitsee nyt uutta virtaa ja väkeä. Nuorempia erityisesti myös toivotaan tähän käytännön töihin. Nämä tarvitsee nyt tällaista rakkautta. Joten muistetaan tämä ja rukoillaan. Jippi-kuoro alkaa jo tämän kuun viimeisellä viikolla. Se on viikko 35. Tarkemmin siitä tulee tietoa myöhemmin, jota Linda täällä Flyken takana istuu, Aittola sitten johtaa ja vetää. Tällaisia äkäisiä uutisia tähän alkuun meille kaikille. Ja kun näistä on päästy eteenpäin, niin luetaan psalmi, kaunis psalmi tähän alkuun, ennen kuin rukoilemme. Korkeimman suojelus, 91, luen koko psalmi. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikkivaltian varjossa yöpyy. Se sanoo, Herra on minun turvani ja linnani. Hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Sillä hän päästää sinut linnustajan paulasta, turmiollisesta rutosta. Sulillansa hän sinua suojaa, ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Et sinä pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta. Et ruttoa, joka pimeässä kulkee, et kulkutautia, joka päiväsydännä häviötä tekee. Vaikka 1000 kaatuisi sinun sivultasi, 10 000 oikealta puoleltasi, ei se sinuun satu. Sinun silmäsi saavat vain katsella ja nähdä, kuinka jumalattomille kostetaan, sillä sinä, Herra, olet minun turvani. Korkeimman olet sinä ottanut suojaksesi. Ei kohtaa sinua onnettomuus eikä vitsaus lähesty sinun majaasi. Sillä hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiveen loukkaisi. Sinä kuljet leijonan ja kyykärmeen ylitse, sinä tallaat nuorta jalopeuraa ja lohikäärmettä. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Hän huutaa minua avuksensa ja minä vastaan hänelle. Minä olen hänen tykönänsä, kun hänellä on ahdistus. Minä vapahdan hänet ja saatan hänet kunniaan. Minä ravitsen hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä antamani pelastukseen. Rukoilemme. Taivaallinen Isä, kiitos sanastasi. Ja niin kuin tässä sinun iätikestävässä sanassa tuli rohkaiseva viesti, sinun siipiesi suojaan saamme tulla. Turvapaikkaan jokainen täällä tänä päivänä tässä, Herra, sinun huoneessasi Kemilän rinteellä. Kiitos, Herra, että saamme olla sinun sanasi alla ja kuulla sinun sanasi. Laulaa näitä lauluja, joita nyt jo kuulimme ja saamme olla myöskin itse laulamassa. Herra, virvoita sydämemme ja lohduta jokaista ystävää, erityisesti niitä, jotka ovat kuormien alta tulleet ja joilla monella on tänään esirukousaihe ja aihe sydämellä, mitenkä minä selviän tulevalla viikolla. Kuinka nämä asiat voivat järjestyä? Herra, sinä tunnet meidät ja meidän sydämemme. Avaa asioita, suo meidän saada rohkeutta ja ymmärrystä, Herra, siihen hyvyyteen, jolla sinä meitä rakastat ja siunaat meitä. Siunaa jokainen kirkko vieressä, lämmitä meidän sydämemme. Todella Jaakko-veliä siunaa tässä julistustehtävässä, anna hänen vapaasti julistaa ja tuntea sydämessään suurta iloa, rauhaa ja julistajan armoitusta ja riemua. Kiitos, Herra, Lindasta ja
Veritistä, jotka meitä laulottavat ja musisoivat myös. Jätämme, Herra, hetkemme ja tilaisuutemme sinun hyviin käsiisi. Aamen. Ja sitten me saamme kaikin osallistua lahjan antamiseen Herralle 585 soi kunniaksi Luojan. Ja toivon, että laulu oikein pauhaa, kun näin tuttu laulu. Et vedä ihan täysillä. Joo, ja se merkitsee sitä, että silloin tämä Kemilän rinteen kirkko kohahtaa, kun me alamme laulaa. Annetaan lahja Herralle tämän laulun aikana. Sen jälkeen musisoijat musisoi ja sitten Jaakko nouseekin julistamaan Herran sanaa. Taivaallinen Isä, me jätämme talouden ja asiat oikein myös rukouksiin sinun käsiisi. Suo, että saamme ilolla antaa ja olla varoinemme mukana, niin että valtakunnan työ maailman ääriin, Afrikkaan, kauas Aasiaan, seurakuntamme keskeltä olevat lähetit ja voimme olla siinä mukana ja tukea työtä ja vaikuttaa niin, että sinun pelastussanomasi kuuluu tähän lähelle ja kauas. Jeesus nimeen. Amen. Seuraaviksi kappaleiksi ollaan valittu 3 kappaletta samasta aiheesta. Se on meidän kaikkien lempiaihe täällä seurakunnassa. Se on se, mitä Jeesus meidän puolesta on tehnyt. Jeesus kuoli ristillä meidän kaikkien syntien puolesta ja sen vuoksi meillä kaikilla on pääsy
Isän Jumalan eteen. Jumalan rakkaus on niin suuri, että hän antoi oman poikansa meidän edestä. Kun me valitaan lauluja Vertin kanssa, tai kumpi meistä nyt niitä valitsee, niin silloin me usein katsotaan niiden laulujen sanoja. Ei ikinä lauleta sellaista, mitä ei oikeasti tarkoiteta tai haluta sanoa. Me toivotaan, että nämä laulut on aina semmoisia, mihin pystyy jokainen meistä yhtymään laulaen tai ainakin ajatuksen tasolla ja allekirjoittamaan ne asiat, mitä niissä lauluissa sanotaan. Silti me joskus valitaan semmoisia lauluja, mitkä ei ole kaikille meille tuttuja, mutta toisaalta mä ajattelen, että on tosi hyvä, että tulee uusiakin lauluja, ja sitten meitä on täällä tosi monenikäisiä. Jotkut laulut on teille uusia, mutta minulle vanhoja. Ja seuraavaksi me halutaan esitellä ja laulattaa 3 laulua eri aikakausilta tästä samasta rakkaasta aiheesta. Ensimmäinen laulu on tehty 2010-luvun lopulla, ja se on meillekin melko uusi, ristimuotoinen rakkaus, ja silti se on jo siis yli 5 vuotta vanha. Seuraava laulu sitten on Golgatan veren voima, joka on viime vuosituhannelta. Se on ehkä joillekin teille uusi, mutta meille se on melkein niin vanha, että me ollaan opittu laulamaan samaan aikaan, kun tämä laulu on jo tehty. Jos ei näistä kumpikaan ole sulle tuttu, niin toivotaan sitten tämä 3. hengellisestä laulukirjasta, Yksi kuolohon kulki, on niillekin tuttu, jotka ei näitä 2 aiempaa ole kuullut. Kaikki näihin tulee sanat tonne ja rohkaisen meitä kaikkia laulamaan yhdessä. Ristin muotoinen rakkaus, kannoit kaikki kipumme. Jeesus, veresi voimasta kiitämme. Ristin muotoinen rakkaus, kärsit rangaistuksemme. Jeesus, vermosi vallasta laulamme. Aamun uupuneen, kohta ilo taivainen. Kristus nousi, on elämä ikuinen. Ristin muotoinen rakkaus, kannoit kaikki kipumme. Jeesus, veresi voimasta kiitämme. Ristin muotoinen rakkaus,
Jeesus armosi vallasta laulamme. Julistamme rakkautta, ei kuolemaa voi hallita. Tiedämme totuuden, hän noussut on, hän noussut on. Julistamme rakkautta, ei kuolemaa voi hallita. Tiedämme totuuden, hän noussut on. Ristin muotoinen rakkaus, kannoit kaikki kipumme. Jeesus veresi voimasta kiitämme. Ristin muotoinen rakkaus, kärsit rangaistuksemme. Jeesus armosi vallasta laulamme. Rukoillaan vielä yhdessä. Isä, kiitos siitä, että rakastit meitä niin paljon ja rakastat meitä niin paljon, että sä annoit sun kalleimman, sun rakkaimman kuolemaan meidän edestä. Jeesus, kiitos siitä, että tulit, että uhrasit kaiken muun sen takia, että täyttäisit Isän tahdon. Pyydän, Pyhä Henki, että kosketat jokaista, joka täällä on tänään. Jos on joku, joka ei vielä Isää tunne, niin kirkasta Jumalaa meidän laulujen täällä saanattaman sanan kautta, toistemme kautta. Kiitos, että Jumala, sun voima on kaikkea meidän syntiä, kaikkea meidän kipua ja sairautta vahvempi, kaikkia meidän hankaluuksia vahvempi. Ja me halutaan tässä hetkessä tuoda kaikki meidän pahat teot, kaikki meidän kärsimys ristin juurelle ja pyytää Jumala sun armahdusta, sun parantavaa voimaa ja sun siunausta meidän elämän kaikkien asioiden ylle. Meillä on monella rukousaiheita ja taas me pyydetään sun apua niihin. Kiitos, että sä kuulet ja sä vastaat ajallas. Auta meitä luottamaan siihen. Siunaa tää tilaisuuden jatko ja anna meille hyvää aikaa yhdessä tänään ja sun kanssa. Aamen. Ei kukaan toinen mua niin rakastaa voi. Vain yksin Jeesus ristin puulla teki sen, on armahdettu synneistäni. Ei kukaan toinen, ei kukaan toinen mua niin rakastaa voi.
horjumaton. Ei kukaan toinen. Ei kukaan toinen. Ei kukaan toinen. Mua niin rakastaa voi. Vain yksin Jeesus ristin puulla teki sen. On armahdettu synneistäni Golgatan veren voimaa me julistaa saamme. Sinä perustus varmaa, horjumaton Golgatan veren voimaa me julistaa saamme. Sinä perustus varmaa, horjumaton. Sitten hengellisestä laulukirjasta muistaakseni 105, jos joku haluaa omasta kirjasta katsoa. Tämän jälkeen Jaakko, ole hyvä. Yksi kuolohon kulki mun puolestani, syntikuormani pois ottaen. Kuolon portit hän sulki mun sielultani, elon lähteille ohjasi sen. Synnit ristille jäi, synnit ristille jäi, näetkö suurinta rakkauttaan? Kun kuolohon Jeesus antautui, kaikki syntini ristille jäi. Mua hellästi hoitaen valini hän, minun syntini anteeksi soi. Pois on tuomion tuskat ja sain elämän, vapahdettuna riemuita voi. Synnit ristille jäi, synnit ristille jäi, näetkö suurinta rakkauttaan? Kun kuolohon Jeesus antautui, kaikki syntini ristille jäi. Lauluhuulillain kaikuja rinnassani, vastakaiun se kauneimman saa. Uusi virsi soi riemuiten matkallani, kiitän onneni lahjoittajaa. Synnit ristille jäi, synnit ristille jäi, näetkö suurinta rakkauttaan? Kun kuolohon Jeesus antautui, kaikki syntini ristille jäi.
Ja terveisiä tuolta Tampereen suunnalta. Varsinaisesti me asutaan perheen kanssa tuolla Pirkkalassa, mutta täältä katsoen sehän on yhtä Tamperetta koko se alue, eikö se silleen suurin piirtein mene, mutta Pirkkala on oma kunta siinä vieressä. Se on vähän sama kuin sinä sanoisit siilinjärveläiselle, että mitäs kuopiolaiselle kuuluu. Niin se on vähän samanlainen tunnelma, jos sinä rupeat sitten pirkkalalaista kutsumaan tamperelaiseksi, niin ne saattaa loukkaantua. Mä en loukkaannut, mä ymmärrän tämän sekaannuksen täältä päin katsoen, mutta paikallisten kanssa pitää olla vähän varovainen. Kiitos Tapio, kiitos seurakunnan johto, että olette uskaltaneet kutsua minut tänne puhumaan. Tuossa kuultiinkin, että minähän olen ihan syntyperäinen savolainen täällä Kuopiossa aikojaan syntynyt, ja tehän tiedätte, kun savolaisia olette, että mitä tapahtuu, kun annetaan savolaisen puhua, kenellä se vastuu siinä vaiheessa on. Kuka muistaa? Kenellä vastuu? Osoittakaa sormella vaikka, kenellä se vastuu. Joo, se vastuu siirtyi kuulijalle. Tämä on lohduttautunut itse sillä, että tämähän on ihan raamatullista, kun kuitenkin Paavallekin kehotti koettelemaan kaiken ja pitämään sen, mikä hyvää on, niin nyt saatte harjoittaa tätä Raamatun sanaa ihan käytännössä. Kiitos tästä etuoikeudesta. Mä pidän tätä suurena etuoikeutena, että saan olla julistamassa Jumalan sanaa, ja pidän sitä suurena kunnianosoituksena seurakunnalta, että seurakunta kutsuu puhujan puhumaan ja sillä tavalla palvelemaan seurakuntaa, joten kiitos teille. Olen tästä kiitollisuuden velkaa teille. Ihan lyhyt esittely alkuun. Tuossa vähän jo Tapio paljastikin kaikenlaista, mutta ei ihan kaikkea kuitenkaan. Eli nimi tuli esille, eli olen Jaakko Pasanen ja 42 vuotta tällä hetkellä Kuopion synnytyssairaalassa olen syntynyt ja olen ollut naimisissa nyt 18 vuotta Elina Pasasen omaa sukua Kettusen kanssa. Ja itse asiassa Tapio tunnet Elinan paljon kauemmin kuin minut, koska kuulemma olet ollut siunaamassa aikoinaan Elinan. Eli Elina on lapsuutensa tässä seurakunnassa viettänyt ja hänen vanhempansa taitaa vieläkin olla tämän seurakunnan jäseniäkin, eli minun appivanhemmat kuuluu tähän seurakuntaan. Meillä on 3 lasta, 11-vuotias, 10-vuotias ja 6-vuotias poikia kaikki, eli meillä on hulinaa kyllä kotona. Ja ollaan nyt asuttu Pirkkalassa 2015 vuodesta lähtien, eli tulee jo 8. vuosi siellä. Seurakuntatyössä mä olen ollut tavalla tai toisella mukana vuodesta 2002 noin. Uskoon tulin joitakin vuosia ennen sitä, joskus 98-99 tietämillä, ja niihin aikoihin oli se muistikuva, mikä Tapiokin täältä jakoi, että mä olin just silleen niin kuin uskoon päässyt livahtamaan, ja sitten olin täällä käymässä, ja Tapio sitten heti varmisti, että onko se nyt varmasti uskossa, ja poika, niin kyllä sain jotenkin nikoteltua, vai pelastiko Jukka minut siinä tilanteessa, että kyllä se on ihan uskossa, ainakin omasta mielestään. 2005 mä olin mukana perustamassa Kuopion metroseurakuntaa. Jotkut ehkä muistaakin mun nimen niistäkin ajoista, ja joka nykyään on sitten kantaa nimeä Kotiseurakunta. Ja olin siellä sitten erilaisissa työtehtävissä, pastorin tehtävissä ja muuten vuoteen 2015 asti, jolloin siirryttiin tuonne Tampereen kristillisen yhteisön pastoriksi. Sitten 2021 tuo Tampereen kristillinen yhteisö sulautui Tampereen helluntaiseurakuntaan, joten minä siinä sitten kytkykaupassa menin siinä mukana sinne Tampereen helluntaiseurakunnan yhdeksi pastoriksi. Vastuualueena tosissaan Pirkkalan alueen tämmöinen kampusseurakunnan perustaminen ja meidän opetuslapseuskoulu, mikä meillä siellä pyörii helluntaiseurakunnassa. Mä oon silleen vähän tylsä tyyppi, että vapaa-ajalla mä tykkään sitten lukea ja vähän urheilla ja tehdä semmoisia juttuja, että en harrasta mitään riippuliitämistä tai kauhean hassuja juttuja. Yksi semmoinen tärkeä asia omasta elämästä, josta mä oikeastaan tänään haluaisinkin puhua enemmän, on se, että mä oon rakastunut yhteen mieheen, Jeesukseen siis. Ei tarvitse kaikki katsoa vähän aikaa silmät pyöreinä, että mitä se nyt tunnustaa siellä. Mä oon rakastunut Jeesukseen aikoinaan.
Ja se rakkaus on edelleen totta mun elämässä. Ja siinä on semmoinen ongelma, että mitä enemmän mä oon oppinut tuntemaan Jeesusta, se on hävettävän vähän, mitä tähän mennessä on oppinut tuntemaan, mutta se vähän, mitä minä olen oppinut tuntemaan häntä, niin sitä enemmän minä häntä rakastan. Ja sitä enemmän siinä on myös toinen ongelma, nimittäin se, että minä huomaan oman vajavaisuuteni hänen rinnallaan. Kun me luetaan evankeliumia Raamatusta, me nähdään siellä Jeesus, joka ainakin haastaa minua. Jeesus, joka on rohkea, peloton ja samalla kuitenkin herkkä ja ymmärtäväinen. Jeesus, joka on täynnä semmoista maskuliinista voimaa ja kuitenkin feminiinistä rakkautta. Jeesus, joka on täysin inhimillinen, mutta samalla täysin jumalallinen. Jeesus, joka on toisessa kohtaan täynnä tämmöistä pyhää vihaa ja kaataa rahavaihtajien pöytiä, ja toisessa hetkessä on sitten itkemässä ystävänsä haudan äärellä. Me nähdään siellä Jeesus, joka saarnaa ilosanomaa Jumalan valtakunnasta suurella voimalla, niin että ihmiset ihmettelee, että mistä hänellä on tämä viisaus ja voima. Ja sama Jeesus toisessa hetkessä laskee käteensä verenvuototautisen naisen päälle. Me nähdään Jeesus, joka on upea, mahtava, kirkas suorastaan. Ja hänen kirkkaudessaan ainakin minä huomaan oman vajavaisuuteni. Hänen kirkkaudessaan minä paljastun. Ja tässä vuosien varrella se paljastus ei ole ollut niin hohdokas kuin Jeesuksen paljastus. Se on ollut vähän jopa kipeä tajuta, kuinka niin kuin vajaa minä olen Jeesuksen rinnalla. Joten ehkä parempi, että tänään ei puhuta minusta paljon, vaan puhutaan enemmän Jeesuksesta. Keskitytään Jeesukseen. Siinä on paljon enemmän meidän uskomme niin kuin ydintä, ja se on mikä saa meidät elämään. Kun me puhutaan ilosanomasta, puhutaan evankeliumista, niin evankeliumihan on oikeastaan kertomus Jeesuksesta. Se on Jeesuksen elämänkerta. Meillä on Raamatussa 4 tämmöistä elämänkertaa Jeesuksesta, meidän uskomme ytimestä. Ja hänestä niin kuin tarjotaan erilaisia kuvakulmia meille, että minkä näköinen Jeesus on tästä kulmasta ja minkä näköinen hän on tästä kulmasta ja tästä kulmasta ja tuolta kulmasta. Ja sillä tavalla me saadaan nähdä kokonaisempaa Jeesusta. Meillä on 4 hyvin erilaista evankeliumia, 3 vähän samankaltaista ja 1 sitten ihan muuta maata. Ja meidän täytyy ymmärtää, kun me luetaan niitä evankeliumeja, niin me ei käsitellä semmoista meidän nykyajan ymmärtämää historian kirjoitusta, vaan me käsitellään semmoista sen aikaista kreikkalais-hellenistisen maailman elämänkertoja. Se ei tarkoita, että ne olisi jotenkin valhetta, niissä ei ole valheita eikä mitään huijausta, mutta ne ei ole keskittynyt tämmöiseen ajatukseen, että pitäisi jotenkin kronologisesti kirjata kaikki mahdollinen ylös ja se esitellä meille. Evankeliumit ei yritä tehdä sitä. Ne kuvaa henkilöä tietystä kuvakulmasta ja nostaa esiin hänen elämästään asioita, jotka paljastavat tuon kuvakulman. He käyttää siihen omaa mielikuviansa ja omia lähteitään. Me nähdään, että meillä on Matteuksen evankeliumi siellä. Siellä Jeesus kuvataan tämmöisenä juutalaisille tulevana vapahtajana, luvattuna Messiaana, Daavidin poikana, joka täyttää kaikki Jumalan lupaukset. Matteus todennäköisesti kirjoittikin nimenomaan juutalaiset mielessään ja toi esille Jeesuksesta ne puolet, jotka juutalaiset ymmärtää. Markus taas sitten kuvaa Jeesuksen Jumalan ja ihmisen poikana, tämmöisenä voimallisena, vakevana voittajana, joka saapuu, parantaa sairaat, julistaa evankeliumia, toimii ja tekee, ajaa riivaajia ulos. Markuksella kenties oli mielessään roomalaiset, joille hän kirjoitti. Luukas taas kuvaa meille Jeesusta täydellisenä, armollisena ihmisenä, joka on leskien, naisten, köyhien, niiden syrjittyjen, yhteiskunnan väheksittyjen ja ulkopuolelle jätettyjen auttaja. Aadamin poika, että langenneen maailman keskelle tullut vapahtaja. Luukkalla ehkä oli kreikkalaiset mielessä tätä kirjoittaessaan. Ja sitten tulee Johannes,
joka on ihan eri maata sitten, joka kuvaa meille Jumalan pojan, Jeesuksen Jumalan poikana, ihmiseksi tulleena Jumalana. Hän on ehkä ajatellut mielessään erilaisia harhaoppeja, jotka siihen aikaan oli liikenteessä, ja kirjoittanut niihin sen puolen Jeesuksesta esiin. Ja meille on tärkeää, että me katsellaan Jeesusta koko tämän kuvan läpi. Ettei me vaan niin kuin mennä yhteen semmoiseen pilliin, josta tuijotellaan sieltä, että tämä se Jeesus on, kun Jeesus on kuitenkin niin paljon enemmän kuin kukaan meistä ymmärtää ja käsittää. Joten meidän on hyvä ottaa kokonaiskuvaa Jeesuksesta. Ja tänään mä haluaisin nostaa esiin 4 semmoista sanaa Jeesuksesta. Jotkut on ehkä kuullut semmoisen termin kuin nelitahoinen evankeliumi. Niin mä haluan nostaa esiin tämmöisen 4 puolta Jeesuksesta. 4 semmoista tärkeää sanaa Jeesuksesta, jotka kuvastaa sitä evankeliumin sisältöä. Ja mä tuun tässä käyttämään sitten itseäni paljon esimerkkinä, että miten mun elämässä nämä sanat on tullut esiin. En sen tähden, että korottaisin jotenkin itseäni, vaan haluan vaan tuoda, miten surkea ihminen minä olen, niin sen esille tässä ja näyttää niitä esimerkkejä, miten Jeesus on minua auttanut. No, ensimmäisen puoli Jeesuksesta, se ensimmäinen sana Jeesuksesta on pelastaja. Me nähdään Jeesus evankeliumeissa pelastajana. Mä olin täällä lukion ensimmäisellä luokalla, kävin tuossa klassillista lukiota vähän matkan päässä tästä. Mä en ollut uskossa silloin vielä, ja mä olin aika tavallinen suomalainen, ei-uskova nuori siinä vaiheessa elämääni. Olin jäänyt riparin jälkeen, Kallaveden seurakunnassa olin käynyt riparin aikoina ja jäin sitten seurakunta nuoriin mukaan. Ja minulla oli semmoinen vanhurskas syy siihen, että siellä oli nättejä tyttöjä. Niin mä ajattelin, että se on hyvä paikka nuoren miehen olla, kun siellä on nättejä tyttöjä. Jumala käyttää kaikenlaisia keinoja vetääkseen ihmisiä puoleensa, eikö joo? Niin mä sitten olin jäänyt sinne nuoriin ja olin siellä hengailu joitakin vuosia ja kaikki mun elämässä oli ulkoisesti hyvin, ei ollut mitään semmoista suurta ongelmaa ulkoisesti. Koulu meni hyvin ja oli asiat siinä, niin kuin kaveripiirissä oli kavereita ja oli silleen kaikki kunnossa. Mutta mun sisin rupesi siinä vaiheessa voimaan pahoin. Mä koin tyytymättömyyttä, ahdistusta jopa siitä elämästä, mitä minä elin siinä hetkessä. Mulla ei ollut mitään tämmöistä ymmärrystä elävästä Jumalasta, vaikka mä olin seurakunnassa ollut ja olin ollut ripareillakin isosena ja puhunut Raamatusta niille riparilaisille ja muuten, mutta ei mulla ollut henkilökohtaista ymmärrystä Jumalasta tai Raamatun koko sisällöstä. Niin silloin mä päätin, että mä aloitan lukea Raamattua ihan kunnolla. Olin mä sitä ennenkin lukenut, mutta en sillä tavalla, kun silloin päätin, että mä luen sitä joka päivä 1 luvun uutta ja 1 luvun vanhaa testamenttia, ja minä haluan lukea sen läpi. Mä haluan tietää, että mitä minä oikein nyt niin kuin näille rippileireilläkin on höpöttänyt muille ja muuta, niin mitä tämä Raamattu sanoo. Ja se aloitti semmoisen prosessin minun elämässä, että Jumala rupesi puhumaan minulle Raamatun sanan kautta. Jotkut teistä on ehkä kokenut sen, kun Pyhä Henki tuleekin siihen hetkeen ja Raamattu, sä oot lukenut sen vaikka 1000 kertaa sen jonkun tietyn pätkän ja yllättäen se avautuukin ja se koskettaa. Ja mulle kävi silleen, ja mulla ei ollut mitään ymmärrystä ja käsitystä, mitä tässä oikein menee, mutta mä huomasin, että mä useita kertoja itkin, kun mä luin sitä Raamattua. Ja tajusin sitä Raamattua lukiessani, että niin kuin eräs nilsiäläinen saarnaaja sai kuulla eräältä sepältä, että yksi sinulta puuttuu ja sen mukana kaikki. Että sinulta puuttuu Jeesuksen Kristuksen sisäinen tunteminen. Mä tajusin, että mulla oli ihan kaikki muuten kunnossa, mutta tämä Jumala-suhdehomma, niin se ei oikein toiminut. Mä tajusin, että siinä oli este minun pahat tekoni, minun syntini. Ja tajusin, että Jeesus on vapahtaja, pelastaja. Ja muistan yhden hetken, jolloin luin Raamatusta roomalaiskirjeestä sen kohdan, missä sanotaan, että jokainen, joka huutaa Herran puoleen, pelastuu. Ja silloin asuin tuolla tuomiokirkkoa vastapäätä isoveljeni kanssa.
kämpiksenä ja isoveli oli siinä viereisessä huoneessa ja mä siinä toisessa, niin en ruvennut huutamaan, kun ajattelin, että isoveli ajattelee, että mikä kohtaus sille on tullut. Mutta laskin Raamatun siinä vaiheessa pois ja hiljaa siinä mielessäni rukoilin, että Herra, jos sä oot olemassa, niin minä tarvitsen sinua. En mä ymmärtänyt siinä vaiheessa paljon niin kuin synnistä, en häpeästä, ei mulla ollut semmoista kauhean suurta käsitystä, mutta mä tajusin, että minä tarviin pelastajaa. No, ei siinä hetkessä tullut suurta muutosta, mutta nyt kun minä katselen tässä taaksepäin sitä aikaa, 25 vuotta sitten noin, niin kyllä jotain on alkanut muuttumaan. Jotain rupesi tapahtumaan. Jeesus tuli mun elämään. Rupesi pelastamaan minua. Rupesi toimimaan minun elämässä. Ja tänäkin päivänä Jeesus on minun pelastajani. Johanneksen evankeliumi 3. luku ja 16. Siellä sanotaan näin, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jumala näki tämän ongelman, mikä meillä kaikilla on täällä yhteinen, tämän syntilankemuksen todellisuuden. Näki sen, että ihmisestä ei ole itseään pelastamaan. Ihminen ei voi itseään sieltä tukasta vetää suosta pois, niin kuin baroni von Munchausen kenties pystyi, mutta me emme pysty sitä tekemään. Me emme pysty itseämme pelastamaan, ja hän lähetti Jeesuksen, vastauksen meidän syntiongelmaamme. Ja jokainen, joka uskoo Jeesukseen, pelastuu. Ja se ei ole ainoastaan vaan semmoinen hyvän olon tunne hetken aikaa, vaan iankaikkinen elämä, joka alkaa siitä hetkestä, kun sä lähdet vaeltaa Jeesuksen kanssa, joka koskettaa koko sinun ihmisyyttäsi, sinun sieluasi, ruumista ja henkeäsi. Se pitää mukanaan paljon, mitä minä en silloin ymmärtänyt yhtään, enkä vielä ihan kaikkeakaan tajua, mutta olen kiitollinen sitä kaikesta, mitä Jeesus on tehnyt. Ja Jeesus on sinunkin pelastajasi tänään. Tiedät sitä tai et, seuraat Jeesusta tai et, niin Jeesus on sinun pelastaja. Ja uskon kautta sinä voit ottaa vastaan sen pelastuksen. Se oli yksi puoli Jeesuksesta. Sitten kurkataan vähän toisesta suunnasta Jeesusta. Jeesus on pyhällä hengellä kastaja. Mä olin ollut siinä muutaman vuoden uskossa ja lähdin sitten vuonna 2002 tuonne Yhdysvaltoihin semmoiselle lyhytaikaiselle lähetysmatkalle, jossa mä päädyin sitten tämmöisten hyvin karismaattisten kristittyjen pariin. Vapaakirkossa on vaikuttanut semmoinen lähetystyöntekijä kuin Maarit Eronen, joka viime vuosina on kirjoittanut kirjoja, kuka tuntee Maaritin tai tietää nimen. Maarit Eronen teki työtä tuolla New Yorkissa, semmoisessa New York City Relief-järjestössä, ja mä sitten menin sinne samaiseen järjestöön silloin, menin harjoitteluun sitten muutamaksi kuukaudeksi, ja siellä oli hyvin erilaisia kristittyjä, ja he suhtautuivat Pyhään Henkeen hyvin avoimesti. Mulla oli semmoinen vähän varauksellinen ja epävarma. Mä en ollut siinä ympyröissä, missä mä siihen aikaan olin pyörinyt, niin ihan kauheasti saanut opetusta tai kohdannut kauheasti tämmöistä Pyhän Hengen toimintaa. Ja oli vähän silleen arkasen puoleen ja jopa vähän pelokas. Ja sitten mä päädyin tänne näiden kristittyjen pariin, ja minun silmissä he oli, tiedättekö mitä? He oli niitä hörhöjä. Tiedättekö te semmoisia kristittyjä? Oletteko koskaan nähnyt semmoisia hörhöjä? Joo, toivottavasti vieressäsi istuu yksi sellainen, koska ne on ihan mukavia tyyppejä. Se oli mulle uutta, se, että ihmiset siellä puhu kielillä ja profetoi ja oli silleen niin kuin hyvin avoimia Pyhän Hengen toiminnalle. Ja oli hyvin skeptinen alkuun ja sitä katselin, että mitä ihmettä tämä touhu on. Mutta kuitenkin kun mä sain olla ihan siinä vapaasti, seurata sitä, kukaan ei minua painostanut mihinkään, ei pakottanut mitään. Ja mä sain siinä vaan nähdä ja huomata todellista Jumalan toimintaa. Mä näin semmoisia hetkiä, missä Jumala oikeasti toimii ja kosketti ihmisiä.
Mä sain henkilökohtaisesti profetioita, joita minä tiesin, että kukaan ihminen ei ole voinut tuolle ihmiselle paljastaa sitä, mitä hän tässä hetkessä puhuu minun elämääni. Tämä on täytynyt olla Jumalan pyhä henki, joka on vaikuttanut siinä. Niin se alkoi muuttaa minun ymmärrystä ja mä aloin kaivata, tuntea enemmän pyhää henkeä. Kaivata, tuntea Jumalaa itseään, Jumalan kolmatta persoonaa paremmin. Sitten eräänä hyvin tavallisena päivänä me oltiin rukoilemassa semmoisessa toimistossa ja muutama henkilö siinä rukoili yhdessä. Ja mä pyysin, että hei, rukoilisitteko minunkin puolestani, että mä täyttyisin pyhällä hengellä, että mä kaipaan janoan semmoista kokemusta tähän elämääni. Ja he sitten rukoili, laski kädet minun päälle ja kehotti kovasti, että otan vastaavan pyhä henki. Ja siinä hetkessä mä rupesin puhumaan kielillä. En taaskaan kokenut mitään hirmu suuria, ei mitkään valot siellä eikä neliväriulotteisia ilmestyksiä ruvennut tulemaan mistään päin, mutta koin, että hei, nyt mä uskallan niin kuin avata suuni ja puhua kielillä. Ja Jumalan läsnäolo rupesi vaikuttaa mun elämässäni. Matteuksen evankeliumissa luvussa 3, jakeessa 11. Matteus 3, 11. Johannes Kastaja sanoo siellä omasta palvelutyöstään näin, että minä kastan teidät vedessä parannukseen, mutta minun jälkeeni tulee toinen, joka on minua väkevämpi. Kenestä hän puhuu? Tietokilpailukysymys. Nyt saa pisteitä, jos oikein vastauksia osaa sanoa. Tämä on se pyhäkoulukysymys, johon oikein vastaus pitäisi tietää. Kenestä Johannes puhuu? Ihan rohkeasti, sanoko ääni. Jeesus, oikein, hyvä. Nyt ei ollut orava niin kuin siellä pyhä henki. Oletteko kuullut sen pyhäkoulutarinan siitä, että kun pyhäkoulutäti selitti, että mikä se on se eläin, jolla on semmoinen pörröinen häntä ja joka hyppii puissa ja on semmoinen syö käpyjä ja muita. Ja siellähän pyhäkoulupoika sitten kättä nosti arasti ja sanoi, että opettaja, että kyllä se kuulostaa kovasti oravalle, mutta nyt kun ollaan pyhäkoulussa, niin oikea vastaus on varmaan Jeesus. Mutta nyt Jeesus oli oikea vastaus. Tämä ei ollut semmoinen kompa, pyhäkouluopettaja esittämä kompa. Eli Johannes puhuu tässä Jeesuksesta, että minun jälkeeni tulee toinen, eli Jeesus, joka on minua väkevämpi. Minä en kelpaa edes kantamaan hänen kenkiään. Hän kastaa teidät pyhässä hengessä ja tulessa. Jumala lähetti pyhän henkensä meille. Jeesus kastaa edelleen pyhällä hengellä. Me nähdään oikein siellä apostolien teoissa, kuinka uskovat sai vastaanottaa pyhän hengen. Ja he lähti sitten voimassa viemään evankeliumia eteenpäin. Tänäkin päivänä minä uskon, että Jumala kastaa pyhässä hengessä, täyttää meitä pyhällä hengellä, antaa armolahjoja ja armoituksia, toimia ja viedä eteenpäin evankeliumia tässä ajassa edelleen. Uskon myös siihen, että pyhä henki tulee kristittyyn jokaiseen uskovaan siinä hetkessä, kun hän uudesti syntyy. Niin pyhä henki asettuu asumaan sinuun, tekee oikein kodin sinun sydämeesi ja on siellä kirkkautena ja kirkastaen ja vaikuttaen sinun sisimmässäsi. Mutta tämä pyhä hengen täyteys, pyhä hengen kaste onkin enemmän siihen voimapalvelemiseen. Ei niinkään siihen sisäiseen muutokseen ja kristittynä elämiseen, vaan voimapalvelemiseen. Niin mullakin kävi niin sitten niiden kokemusten jälkeen, että mä rupesin ihan yllättäen. Ei mulla ollut oikein ymmärrystä pyhän hengen armolahjoista, niin mä rupesin joissakin tiedonsanoja saamaan eri rukoustilanteissa. Ja kaikkea tämmöistä outoa rupesi tapahtumaan. Eikä se tuntunut mitenkään omituiselta. Herra vaikutti siinä hetkessä. Eli me näemme tässä Jeesuksen kahdesta kulmasta, pelastajana ja pyhällä hengellä kastajana. Mä haluan tuoda kolmannen näkökulman Jeesukseen. Jeesus on parantaja. Jeesus on parantaja. Mä olin yhdessä Jumalan palveluksessa noin 15 vuotta sitten, en tarkkaa vuotta muista, mutta olin yhdessä Jumalan palveluksessa tuossa Kuopion metroseurakunnassa. Silloin se oli siellä Lapilinnan katu 6, vanhassa Paulikin kahvivarastossa.
kokoonnuttiin siellä. Ja siellä tilaisuudessa siinä jaettiin tämmöinen tiedon sana, eli tämmöinen Pyhän Hengen armolahjan kautta saatu tieto ihmisen elämästä, ja tämä, jonka tarkoitus on välittää Jumalan armoa ja rakkautta siihen hetkeen ja siihen ihmiseen ja herättää semmoista uskoa. Ja tämä tiedonsana koski sitä, että siellä paikan päällä on pylvään vieressä istumassa nuori nainen, jolla on tämmöistä kroonista toistuvaa selkäkipua. Ja kuinka ollakaan siellä sattui olemaan sellainen nainen paikan päällä, ja hänen puolestaan rukoiltiin, ja häneltä poistui nämä kivut. Heti seuraavana päivänä hänen kipunsa oli poissa. Hän oli lapsuudesta saakka kärsinyt tämmöistä selkäongelmista, jotka vaivasi häntä. Ja mä olen hänen kanssaan aika ajoin jutellut sen jälkeen, ja hän edelleen todistaa siitä, että silloin 15 vuotta sitten ne kivut poistui, eikä ne ole tullut takaisin. Jeesus edelleen parantaa sairaita. Luukkaan evankeliumissa luku 4, jae 23. Luukas 4, jae 23. Jeesus siellä sanoo näille ihmisille, jotka häntä tuli haastamaan. Varmaankin aiotte esittää minulle sananlaskun, parantaja, paranna itsesi. Ja sanoa, tee myös täällä kotikaupungissasi kaikkea sitä, mitä olemme kuulleet tapahtuneen Kapernaumissa. Eli siellä ihmiset oli vähän harmissaan siitä, että kun he oli kuullut, että Jeesus parantaa ympärinsä sairaita. Että miksi nyt hän ei touhua sitä samaa täällä näin. Että tekisi nyt niitä samoja juttuja, kun me kaivataan nähdä sitä Jeesuksen parantavaa voimaa. Ja evankeliumissa joku semmoinen viisas Raamatun tuntija, jolla on ollut kovasti aikaa, niin on laskeskellut niitä jakeita, joita siellä evankeliumissa on, ja hän on tullut siihen tulokseen, että Jeesus on yhtä monta kertaa parantamassa sairaita kuin julistamassa evankeliumia. Jos niitä jaemääriä lasketaan, että monessako jakeessa hän on evankeliumia julistamassa ja monessako hän on sairaita parantamassa. Niitä jakeita on kuulemma yhtä paljon. Mä en ole tätä laskenut, on kuullut vaan tämmöisen asian, mutta jos me luetaan evankeliumia, niin kyllä se siltä vaikuttaa. Siellähän se on jatkuvasti jotain sairaita parantelemassa ja tekemässä semmoista hyvää. Eli se oli osa Jeesuksen palvelutyötä. Hän kosketti ihmisiä, heidän sieluaan sekä heidän ruumistaan. Hän paransi sairaita. Ja tänäkin päivänä minä uskon siihen. Mä uskon, että Jeesus on sairaiden parantaja. Hänen puolensa me voimme kääntyä meidän fyysisten ja myös meidän psyykkisten sairauksiemme kanssa. Ja hän on meidän auttajamme. Kaikki eivät parane tässä ajassa. Kaikki eivät kohtaa sitä parantumista. Minä en tiedä miksi. Mulla ei ole semmoista pakettivastausta, miksi sitten kaikki ei parane. En ymmärrä sitä logiikkaa täydellisesti, mutta mä luotan siihen, että Jumala on hyvä. Mä luotan siihen, että hän tekee hyvää ja hän koskettaa ihmisiä parantavalla voimallaan hänen tahtonsa mukaan. Ja luotan siihen, että viimeistään tulevassa ajassa kaikki saa kokea sen Jumalan parantavan voiman. Viimeistään sitten Jeesuksen paluussa, kun me kohtaamme hänet kirkastetussa ruumiissamme, niin ei ole enää sairautta, ei ole enää kipua, ei ole enää vaivaa. Ja tästä oikeastaan päästäänkin tähän 4. kuvaan, 4. puoleen Jeesuksesta, mistä haluan puhua, eli siitä, että evankeliumit tuovat esiin Jeesuksen, joka on pian palaava kuningas. Eli me ollaan nähty, että Jeesus on pelastaja, hän pyhällä hengellä kastaja, hän on parantaja ja sen lisäksi hän on pian palaava kuningas. Jos minä olen tässä hetkessä rehellinen, olen ollut kyllä tähänkin asti, en ole valehellut teille, mutta nyt niin kuin haluan sanoa, että on ihan oikeasti rehellinen hetken aikaa. Savolaisena sitä pitää vähän vakuutella, että te luotatte, että minä olen rehellinen. Jos minä olen ihan oikeasti rehellinen, niin tämä meidän kristillinen uskomme on ihan päätöntä, jos Jeesus ei ole tulossa takaisin. Kyllä minä keksisin paljon parempaa tekemistä kuin täällä kokoontua sunnuntaisin, jos Jeesus ei ole tulossa takaisin. Kyllä minä voisin touhuta jotain muuta kuin täällä saarnailla. Ei, mulla on karissut tässä vuosien varrella kaikki semmoiset hohdokkuudet tämmöisestä pastorin työstä tai saarnaamisesta. Tämä on aikamoista työtä välistä kyllä tämäkin homma, että ei tämä nyt niin kauhean kivaa aina ole.
Mä voisin tehdä jotain muuta. Ja tässä ei ole silleen järkeä. Jos me ajatellaan Jeesuksen käskyjä, meidän tulee rakastaa ja antaa anteeksi. Vaikka voisi olla paljon tehokkaampaa vetää takaisin turpaa ja maksaa potut pottuina. Meitä kehotetaan antamaan omastamme, jakamaan siitä, mitä olemme saaneet. Vaikka mieli tekisi kyllä ostaa sillä jotain vähän muuta, vaikka paremman moottorisahan tai jonkun muu, millä voisi touhuta. Vaikka ei olisi edes mistä jakaa, niin silti kehotetaan antamaan omasta. Meitä kehotetaan palvelemaan ihmisiä, palvelemaan vaikka seurakuntaa, täällä siivoamaan, ja kukaan ei näe sitä, että sinä siivoat. Et saa edes pisteitä siitä ihmisten silmissä. Ja tässä ei ole mitään järkeä, jos Jeesus ei oikeasti ole tulossa takaisin. Jos Jeesus ei ole se Herra Jumala, joka tulee takaisin mukanaan koko valtakuntansa, ja me saamme tulla siihen sisälle ja nähdä, että tämä meidän touhu, tämä mitä me täällä tehdään, niin ei ole vaan tämmöistä pientä touhuilua, vaan tässä on iankaikkinen suunnitelma. Tässä on suunnitelma, joka on alkanut aikojen alusta ja joka päättyy aikojen loppuun saakka, johon me osallistumme, johon me saamme hypätä meidän pieneen osuuteemme ja olla mukana semmoista iankaikkisessa suunnitelmassa, joka Jumalalla on koko tätä universumia kohti. Ja ainakin se saa minua innostumaan ja sen takia minä olen valmis saarnaamaan, sen takia minä olen valmis palvelemaan Jumalaa, sen takia olen valmis viettämään aikaa täällä ihmisten kanssa, sen takia olen valmis seuraamaan Jeesusta, koska on iankaikkisuus, on Jumala, on Jeesus, joka tulee takaisin noutamaan omansa. Markus 13, Markuksen evankeliumi ja luku 13, jakeet 26 ja 27. Markuksen evankeliumi 13, 26, 27. Jeesus sanoo täällä näin, että silloin nähdään ihmisen pojan tulevan pilvissä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja silloin hän lähettää enkelinsä ja kokoaa valittunsa 4 ilmansuunnalta maan äärestä taivaan ääreen. Tiedättekö, meidän maailma on peruuttamattomasti rikki. Syntiin lankemus ei ainoastaan kohdannut ihmistä, vaan se tämä luomakunta kohtasi myös sen rikkoutumisen. Tämä systeemi täällä, tämä on rikki peruuttamattomalla tavalla. Ja Jumala tuo ratkaisunsa sillä, että hän luo uuden taivaan ja uuden maan. Hän ei rupea kauheasti korjaamaan tätä systeemiä, vaikka hän kyllä täällä on meidän kanssamme ja auttamassa meitä ja me saamme elää täällä jo niitä tulevan ajan voimia maistaen ja saamme toimia Jumalan valtakunnan hyväksi, mutta se todellinen ratkaisu on siinä, että Jeesus tulee takaisin ja asettaa oman valtakuntansa tänne ja tekee uuden taivaan ja uuden maan. Silloin hän ei saavu enää vauvana, heikkona, alastomana talliin, riisuutuneena kaikesta jumalallisesta voimastaan, vaan hän saapuu väkevänä, voittajana, kuninkaana, jonka edessä kaikkien polvien tulee notkistumaan, kaikkien kielten tulee tunnustamaan, että hän on Herra. Tänään me saadaan asettaa toivomme tulevaisuuteen. Se on se ankkuri, niin kuin sanotaan. Me asetamme toivomme siihen, että Jeesus tulee takaisin. Ja tiedättekö muuten se alkukielinen sana, kreikan kielen sana, mikä käännetään meillä toivoksi, niin siinä on vähän syvempi merkitys kuin meidän toivolla. Kun meidän toivohan on vähän semmoinen, että no katsotaan mitä tapahtuu. Eikö se vähän ole semmoinen ajatus, kun me sanotaan, että no toivottavasti huomenna ei sada. Niin se on vähän semmoinen ajatus, että no katsotaan, että sataako vai eikö. Alkukielinen, kreikankielinen sana toivosta, se tarkoittaa jonkin varmasti tapahtuvan kärsivällistä odottamista. Jonkin asian, joka me tiedämme, että se varmasti tapahtuu, niin me kärsivällisesti odotamme. Eli se ei ole joku semmoinen, että no katsotaan nyt, tuleeko se Jeesus vai ei, vaan että Jeesus tulee. Siinä on meidän toivo. Vapahtaja saapuu. Siinä on meidän toivo. Hän tulee ja muuttaa kaiken. Siinä on meidän toivo. Ja jo ennen sitä me saamme kokea hänen hyvyyttään ja rakkauttaan tässä ajassa. Eli sinä voit asettaa toivosi tulevaisuuteen, siihen saapuvaan kuninkaaseen, joka tulee tekemään kaiken uudeksi ja kauniiksi ajallaan.
Mä oon tässä nyt nostanut teille 4 sanaa Jeesuksesta. Ollaan vähän katseltu eri puolilta Jeesusta. Mä oon sanonut, että Jeesus on pelastaja. Onko Jeesus tänään sun pelastajasi? Jos ei, jos rehellisesti voit sanoa, että ei, niin mä rohkaisen, että käänny Jeesuksen puoleen ja anna hänen olla sinun pelastajasi. Mä oon tuonut esiin Jeesuksen, joka on pyhällä hengellä kastaja. Onko Jeesus sinun pyhällä hengellä kastajasi? Jos ei, niin mä rohkaisen myös, että käänny Jeesuksen puoleen. Hän haluaa kastaa sinut pyhässä hengessä ja täyttää sinut pyhällä hengellä. Onko Jeesus sinun parantajasi tänään? Jos ei, niin sä voit kääntyä Jeesuksen puoleen, joka on edelleen parantaja. Onko Jeesus sinun pian palaava kuningas? Jos ei, niin laita toivosi Jeesukseen, joka tulee takaisin. Tällainen Jeesus meillä on. Tällainen Jeesus on se Jeesus, jota minä rakastan. Se Jeesus, jota minä seuraan. Se Jeesus, joka saa minut tuntemaan itseni heikoksi ja vajavaisiksi hänen rinnallaan. Mutta se Jeesus, joka myös kätkee minut itseensä, että minä en enää näy, vaan hän saa näkyä. Rukoillaan tähän lyhyesti ja jatketaan sitten tilaisuutta. Kiitos Jeesus, että sinä olet todella pelastaja. Herra, oikein kirkasta meille se totuus. Jos meidät ollaan ja tunnetaan sinut jo pelastajana, niin oikein anna semmoinen tuore ilmestys siitä, että sinä olet meidän pelastajamme. Jos ei tunneta, niin Herra, minä pyydän, että ilmesty ja vedä puoleesi niitä ihmisiä, jotka ei ole kokenut sinua ja tunne sinua pelastajanaan, että he saisi tuntea tämän ja päästä osalliseksi tästä armosta ja rikkaudesta, mikä siinä on. Herra, jos Herra, täällä on joku, joka ei ole pyhällä hengellä kastettu, joka ei ole kokenut sitä pyhän hengen täyteyttä, niin Herra, kiitos. Sinä haluat täyttää pyhällä hengellä. Sä haluat antaa armolahjoja. Sä haluat käyttää sinun palveluksesi työssä. Herra, siunaa heitä. Ja Herra, jos täällä on sairaita paikan päällä, jotka tarvitsee kohdata sinua parantajana, niin Jeesus, paranna heidät. Laske sinun kätesi heidän päälleen tässä hetkessä. Ja väistyköön sairaudet Jeesuksen nimessä. Kiitetään, Herra, siitä, että sinun ristilläsi sinä myös kannoit meidän sairautemme ja kipumme siellä. Ja Herra, me saadaan luottaa, että sinä olet, Herra, meidän parantajamme. Ja Herra, kiitos, me saadaan yhdessä oikein kääntää katseemme siihen varmaan tapahtumaan, että sinä olet palaava takaisin. Sinä olet tuleva takaisin hakemaan omasi ja me saamme asettaa meidän toivomme siihen koko tämän meidän elämämme ajan. Ja siitä eteenpäin. Kiitos Jeesus sun hyvyydestä ja rakkaudesta tänään. Oo siunattu ja ylistetty. Aamen. Aamen. Kiitos Jaakko sanasta. Ja Linda ja Vertti tulee vielä tilaisuutemme päätteeksi laulamaan. Huomisesta vielä mainitsen aivan erikseen sen, että mahtava tilanne, kun kuoro alkaa jälleen harjoitella. Pyyntöjä on jo luvassa, että nyt on hyvä aika, päästään kiireesti laulaamaan. Tulkaa kaikki uudetkin laulajat katsomaan, minkälaista on kuoroharjoitus. Se on kuin pieni, eikä oikeastaan mikään pienryhmä, iso ryhmä, mutta siellä on mahtavaa olla. Tule laulamaan kello 18. Ja tähän kastejuhlaan, joka ensi sunnuntaina siinä kastetaan ystäviä, niin tulkaa puoli tuntia ennen tilaisuutta, niin saadaan muutama asia siinä, käytännön asioita vain hoitaa. Tällaisia asioita tässä. Muuten tilaisuutemme päättyy. En ole varma, kahvittelua ei varmaan ollut tänä päivänä, ei varmaankaan, että se nähtävästi alkaa vasta ehtoollisviikon vaihteessa taas käynnistyä sunnuntaiset kirkkokahvit. Kiitos Linda ja Vertti ja siunausta ystävät. Meidän tilaisuutemme päättyy tähän lauluun ja me jäämme tänne sitten vielä, niin kuin tuossa mainitsin, vastuullisia ryhmä. Mutta jos tarvitset rukousta täällä, sana on koskettanut sinua, niin tule tänne etupenkkiin tai polvistumispenkille, niin rukoilemme sinun kanssasi. Jeesus sinua siunatkoon siellä netin äärellä ja täällä kirkkosalissa.
tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maahan päällä niin kuin taivaassa. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maahan päällä niin kuin taivaassa. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maahan päällä niin kuin taivaassa. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maahan päällä niin kuin taivaassa. Sinun valkeuttasi olkoon täynnä tämä maa. Sinun kunniaasi minä tahdon julistaa. Sinun voimassasi kaikki siteet aukeaa. Sinun armossasi uuden voiman minä saan. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maan päällä niin kuin taivaassa. Tulkoon valtakuntasi, tapahtukoon tahtosi, maan päällä niin kuin taivaassa. Sinun valkeuttasi olkoon täynnä tämä maa. Sinun kunniaasi minä tahdon julistaa. Sinun voimassasi